Moikka, mä oon Anu Kastain, Karosaari-teatterifestivaalin taiteellinen johtaja ja Steven Nykytanssiteoksen koreografi. Meillä on mielenkiintoinen ja vähän erikoinenkin festari tulossa. Löytyy kaikkea teatterista, nykytanssista uuteen sirkukseen. Käykää katsoa teatteriohto.fi, löytyy ohjelmista. Stillistä voisin sen verran kertoa, että se on soolotanssiteos, jossa tanssin minä. Ja siinä on kaksi live-muusikkoa, Duo V-yhtyä. Ja Duo V on säveltänyt kaikki biisit ihan tätä teosta varten. Ja ollaan pyöritty aika paljon ajan ja sen ajan kokemuksen kanssa. Että se on aihepiirinä. Ja ihan mielenkiintoisia asioita ollaan löydetty. Tulukee kattoo! Brum, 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 brum.